Terve, mä oon Jiri ja mä kirjavinkkaan teille tällä kertaa. Mä olen valinnut kirjaksi tällaisen Ansu Kivekkään kirjoittaman Tuli perheen alla. Tähän kirjaan liittyy semmoinen henkilökohtainen tausta. Nimittäin kun mä olin 6. luokalla ja meillä oli tää kevään päätösjuhla, niin meidän oma luokan kesken sitten annettiin eräänlaisia palkintoja ja opettajan toimesta siis. Ja sitten tällaiselle oppilaalle, joka oli toiminut vuoden mittaan varsin ahkerasti, niin annettiin sitten kirjapalkinto. Ja kappas vaan minä sain sitten tämän kirjan. Eli voitin sen kisan siitä, että kukaan opettajan mielestä ahkerin oppilas ollut sinä vuonna. No, mähän luin tosi paljon kirjoja myös silloin jo, ja olen lukenut oikeastaan koko lapsuuden ja nuoruuden. Mutta ehkä vähemmän olin lukenut just silloin mitään nuorten kirjoja, tai ehkä niin kuin oman ikäisille suunnattuja kirjoja. Silloin kun mä olin vielä nuorempi, eli olisiko nyt ollut 2. tai 3. luokalla, niin muistan, kun oltiin kirjastossa perheen kanssa, ja sitten sattumoisin törmättiin meidän koulunkäyntiohjaajaan, ja hän sitten kyseli multa ihan mielenkiinnosta, että mistä kirjaston niin kuin osastosta on pidän eniten, niin mä sitten näytin tonne suuntaan taisi olla, ja siellä oli aikuisille suunnatut kirjat. Eli sekä tietokirjoja että sitten aikuisille suunnattua kaunokirjallisuutta. Niinkään niin kuin nuorten kirjat ei ole. Ei silloin niin kuin kauheasti kiinnostanut mua. No, mutta tämähän on nuorten kirja nyt sitten, minkä mä sain 6. luokalla. Ja tämä kuuluu tällaiseen Musta Kaista-nimiseen nuorten kirjasarjaan. Ja tämä kirja kuvastaa erään nuoren Allun kesälomaa. Ja se kesäloma lähtee aluksi käyntiin tosi hitaasti. Ja seuranaan tällä Allulla on yksi ystävä, jonka kanssa hän tiuhaan tahtiin sitten viestittelee ja on yhteyksissä. No sitten eräänlaisten mutkien kautta ja hyvin vahvasti perhesuhteiden kautta tähän kesään tulee jännitystä ja Allu joutuu monenmoisiin seikkailuihin. Näiden seikkailujen kautta Allu tapaa uusia ihmisiä oman ikäisiään ja sitä kautta löytää myös ystäviä. Mutta nämä seikkailut ei ole mitään pieniä tai helppoja tai kevyitä projekteja, vaan kyseessä on tilanteita, jotka on myös ajoittain hengenvaarallisia. Mä muistan, että mä luin tämän kirjan varsin nopeasti. Mähän en kauheasti tarvinnut aikaa kirjan lukemiseen, koska mä käytin silloin aika paljon just kirjojen parissa aikaa, enemmän kuin mitä mulla ehkä tänä päivänä on mahdollisuutta, niin tässä ei kauaa kestänyt, kun mä olin tämän kirjan jo lukenut. Ja mulla tuli sellainen ajatus heti, että mä haluan tutustua myös muihin tämän kyseisen Musta Kaista sarjan kirjoihin, ja mä pari muutakin kirjaa sitten luin kyseisenä kesänä. Eli kesä se 6. luokan päättöjuhlan jälkeinen kesä niin oli niin kuin sellaista aikaa, milloin ehkä enemmän paneuduin nuorten kirjoihin. Ja löysin tämän kirjan avulla ja tähän kirjasarjaan kuuluvien kirjan avulla sellaisia niin kuin uusia ulottuvuuksia myös nuorten kirjoista. Tutustuin niihin enemmän ja sitten kun mä siirryin tonne yläkouluun, niin luin oikeastaan sen koko yläkouluajan niin kun oman ikäisille suunnattuja kirjoja.
En toki pelkästään, mutta isolta osin kyllä. Eli ehkä tässä mullakin oli semmoisena niin kuin lankana tässä mun kirjavinkkauksessa se, että lähtee kokeilemaan niin kuin uusia lohkoja kirjallisuudessa sen sijaan, että ottaa vaan ne omat suosikit. Tämä oli sellainen eräänlainen omalta mukavuusalueelta poistuminen näin niin kuin kirjaharrastuksen myötä. Mun mielestä tämä Tuli perheen alla on oikein humoristinen, mieleenpainuva. Ja siinä on sellaista niin kuin, ehkä se jännityksen ja sitten sen avulla, että millä tavalla sanaa käytetään. Sitä käytetään, niin kuin, tässähän puhutaan aika nuorisoslangia ajoittain. Ja se sanahallinta on aika terävää ollut kirjailijalla tässä. Niin, ne oli ehkä sellaisia elementtejä, mitkä niin kuin tekee tästä just niin vahvasti nuorille suunnatun ja minkä takia tämä sitten kuitenkin muuhunkin vaikutti aika paljon niinkin mieleenpainuvasti. Joo, tällaista tällä kertaa. Vinkatkaa ihmeessä tai miksette vaikka lue itse. Moikka!